We came yesterday. Tulimme eilen. We arrived this evening. Saavuimme illalla. Where are you? Missä sinä olet? Can I talk to you? Voinko puhua sinulle? You are very kind and humble. Olet erittäin ystävällinen ja nöyrä. I fell in love with this place. Rakastuin tähän paikkaan. I am very excited. Olen innoissani. My first experience. Ensimmäinen kokemukseni. Circle. Ympyrä. Semicircle. Puoliympyrä. Square. Neliö. Triangle. Kolmio. Rectangle. Suorakulmio. Cylinder. Sylinteri. Cone. Kartio. Cube. Kuutio. Sphere. Pallo. When should I come? Milloin minun pitäisi tulla? Do you keep this? Säilytätkö tämän? Is there anything else you need? Onko jotain muuta, mitä tarvitset? Can I help? Voinko auttaa? Say yes. Sano kyllä. Get me another coffee. Anna minulle toinen kahvi. Come on. Älä viitsi. Come in. Käy peremmälle. I want. Haluan. I want to learn. Haluan oppia. I want to study. Haluan opiskella. I want to love. Haluan rakastaa. I want to work. Haluan työskennellä. I want a salary. Haluan palkkaa. I want the medicine. Haluan lääkkeen. I want to leave. Minä haluan lähteä. Take it. Ota se. Give it. Anna se. Let's go. Mennään. Shall we do it now? Tehdäänkö se nyt? I'm not clear enough. En ole tarpeeksi selkeä. I'm still learning. Minä vielä opettelen. I'm on my way. Olen matkalla. I will call tomorrow. Minä soitan huomenna. Let's eat now. Syödään nyt. Sumi also speaks. Sumi myös puhuu. Yes, I'm. Kyllä olen. Can we talk to you? Voimmeko puhua sinulle? Yes, you can. Kyllä sinä voit. Where are you now? Missä olet nyt? I am in Finland. Olen Suomessa. What are you doing now? Mitä sinä teet nyt? I'm not doing anything right now. En tee juuri nyt mitään. Home. Asunto. Housing advertisement. Asuntoilmoitus. For sale. Myydään. For rent. Vuokrataan. Showing of the house. Asuntoesittely. Appointment. Esittelyaika. Real estate agent. Kiinteistön välittäjä. Real estate. Kiinteistön välitys. Housing shortage. Asuntopula. Sit down. Istu alas. Stand up. Nouse ylös. Lean. Nojata. Walk. Kävellä. Run. Juosta. Jump. Hypätä. Crawl. Indeksoi. Kneel. Polvistua. Bend. Taivuta. Squat. Kyykky. Lift. Nosta. Carry. Kantaa.
push, työntää,